huomenta. Huhu. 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 Tänään mennään jäätikköön aamuinille vähän virkistyä, koska vähän väsittää. Vaikka nukuttiin ihan hyvin, niin jotenkin väsittää niin paljon, että pakko vähän virkistäytyä. Eli tonne Jokulsaaronin jäätikköön aamuinille mennään tässä heti seuraavaksi. Katsotaan. Ja se on sellainen suunnitelma, katsotaan miten tarkenee. Mutta Jankku, Janrik Häkkinen, iso shoutout. Kattokaa Instagramissa, Jankku teki se. Se lähti uimaan ihan kunnolla siellä, niin miksi mä en tekisi sitä? Se on pakko tehdä, niin kuin te tiedätte, niin lähdetään aamuinille sinne. No niin, mä laitan tuonne Instagramiin vähän kyselyä, että pitäisikö mun tehdä sama mitä Janrik Häkkinen. Eli meni uimaan tänne jäätikölle. Ja mä katsoin niitä prosentteja äsken, niin kyllä ne oli jotain 83, että se on pakko tehdä. Ja mä oon ihan jotain 17, mitä siihen jää, että ei kannata. Joten katsotaan nyt, mä en tiedä saaks tänne mennä. Kai tänne saa mennä uimaan, kun Jankkukin meni. Kai se on sit pakko tehdä. Jos noin hylkeäkin pystyy tuolla chillisti uimaan ja sukeltelemaan, niin miksi mä en pystyis? Totta kai mäkin menen uimaan sitten. Nonni, antaa mennä sitten. Se on pakko tehdä, ei mun muuta. Ihan hyvä päästä pesulle eka kerta tällä reissulla. Niin... Okay. Onko valmis? Joo. Se on pakko tehdä se! Joo, tää riittää mulle. Se oli pakko tehdä. Tosi virkistävää oli. Thank you. Thank you. Teki kyllä hyvää. Nyt tota äkkiä vaatteet päälle ja autolle jatkaa matkaa. Oli kyllä ihan virkistävää. Nyt jo ihan lämmin, kun takki päällä housui mä en vielä laittanut jalkaa, kun tota ei viitti kun kastella, kun ihan märkä. Ja tosi hyvä fiilis. Että tota aina kun ylittää vähän itse, ei mun sillään tehnyt mieli, mut sit se oli pakko tehdä, niin se oli pakko tehdä. Ja sitten sorko iikes, mutta se on pakko tehdä tän kunniaksi. Virkistää! Ja mä en oo suihkuun päässyt käymään tai missään pesulla, niin pääsee vähän puhdistautumaan ja veri kiertää. Kyllä. Nyt vähän lämmittelee ja sitten matka jatkuu. Seuraavana kohteena onkin Diamond Beach. Mä oltiin siellä Jokulsaaronin jäätiköllä, missä mä kävin uimassa niin kuin näitte. Sen jälkeen me oltiin Diamond Beachillä. Ja se oli kyllä yksi uskomattomimmista paikoista, mä oon ikinä nähnyt livenä. Se oli niin taianomainen, se oli jotenkin niin uskomaton ja hieno näky. Ja nyt me ollaan matkalla. Meillä on vähän vielä auki, että mihin, mut kuumaan lähteen seuraavaksi. Eka kertaa tän reissulla. Eka kertaa oikeastaan ikinä kuumaan lähteeseen. Ollut kyllä tosi hyvä päivä. Niin kuin eilenkin, koko reissu on ollut sika hyvä. Tosi uskomaton tää maa, tää Islanti. Yksi hienoimpi paikka, missä mä oon ikinä käynyt. Vaikka täällä on kylmää ja tuulee. Mut siitä huolimatta, nämä maisemat täällä on jotain niin käsittämättömiä, niin... En mä tiedä. Ihan uskomattomia. Suosittelen kaikille. Hello.
Vähän kyllä pelottaa, kun toi hevonen tuli tohon tolleen kattomaan mua. Tää on lähellä, mutta kai ne on mukavia. Hello! Tänne vaan koko tiimi! Yeah. Okei, okay, heippa! Kauniita hevosia oli. Vähän pelottaa, että ne hyökkää kimppuun, kun ne tuli vahtiin tohon aidan juurelle katsomaan suoraan silmiin. Sitten kaikki muut tuli sen yhden perään siihen, niin nyt on ehkä parempi lähteä jatkaa matkaa. Tää on kyllä hieno maa, kun täällä näkee hylkeitä ja hevosia ja kaikkea näkee vaan eläimiä täällä luonnosta ihan vapaana. Se on kyllä tosi siistiä. Joo, nyt on kiire taas, joten lähdetään jatkaa matkaa. Missä me nyt ollaan? Siis, tää on niin perus tää Islanti. Me vaan ajettiin, me katsotaan, että tuolla on tommonen ihan chilli, tommonen, ei nyt mikään iso, mutta tommonen pieni vesiputous. Näytä. Missään ei edes lukenut niinku tästä paikasta mitään tai ei mikään nähtävyys, se vaan on täällä. Ihan chillistä ja kuka vaan voi tulla tänne. Yeah. Pakko myöntää, että on kyllä kaunis maa. Ei missään muualla tällaisia paikkoja tulisi vastaan ihan sattumalla. Että aina pitää lähteä vähän etsimään. Että kyllä, mä oon ihan rakastunut Islantiin. Se on Islanti, rakastunut. I love you. Niin. Tää on aika läppä, kun silloin kun me lähdettiin sieltä mikä se on? Timantti jäätiköltä. Mikä se nyt oli? Timantti sieltä. Kannalta. Niin meidän pitää ajaa sieltä suoraan joku 3-4 tuntia, että päästään näille kuumille lähteille, mitä täällä on. Niin nyt tässä ollaan 2 kertaa tässä matkalla pysähdytty. Eka pysähdyttiin niiden hevosten luokse. Ja nyt tuolla tuli vastaan toi äskeinen putous. Niin pysähdyttiin sinne, niin täällä vaan kun ajaa, niin tulee koko ajan jotain siistejä paikkaa ja juttuja vastaan. Että jos tuutte Islantiin, niin muistakaa varaa aikaa kaikkeen sellaiseen kanssa. Et meillä on vähän nyt kiire, että kerätään ennen pimeätä sinne lähteelle. Kuuma lähde löydetty. Täälläkin on, niin kuin joka paikassa on vähän ollut, niin näitä turisteja. Mutta onneksi täällä ihan niin paljon. Nyt tehdään vähän ruokaa. Tänään ei ole hirveästi syödy mitään. Sen jälkeen mennään tonne noin lämmittelemään vähän tuollaisia altaisia. Mä testasin tuota vettä ja niin oli kyllä tosi lämmintä. Ja ei malta odottaa, että pääsee tonne. Chillaan tonne lähteelle. Näyttää muuta aika hyvää, voin sanoa, kun ei ole koko päivän oikein ihan hirveästi tänään syönyt mitään. Vitsi, tää tuntuu hyvältä. Tää on kyllä hullu chilli ja tosi rentouttava paikka. Kyllä kelpaa. Tähän kelpaa lopettaa tää Islannin reissu. Change, same story, the same mistake. This heart just had to break. Oh, one minute you say you're redeemed, then you're telling me you can't breathe. Well, you should set me free, baby, if you're over me. Yesterday you said I'm the one, said I'm but the now one. You say you're done. Stop telling me what I siellä, missä tämä koko matka alkoi, eli Ikean pihassa. Täältä me käytiin ekana päivänä ostamaan patja tänne meidän autoon ja sitten me lähdettiin siitä ajaa ympäri Islantia. Ja nyt valitettavasti tämä matka on jo aivan lopuillaan, että me lähdetään huomenna aamulla. 7.30 lähtee lento Suomeen ja auto pitää palauttaa vuokraamoon ja 5.30. Mutta oli aivan uskomaton reissu. Yksi parhaista reissuista ikinä, mitä mä oon tehnyt mun elämässä. Vaikka tämä oli tosi lyhyt ja nopea, mutta siihen nähden kerkesi nähdä ihan tosi paljon. Tosi paljon kaikkea erilaista, ihan erilaisia maisemia, erilaisia paikkoja ja huhhuh. Kiitos, että katsoit näitä videoita. Jos et katsonut aiempia videoita tältä matkalta, niin käy ihmeessä katsoa nekin. Muista tilaa kanava, seuraa IGS Arttu Laitinen, se on pakko tehdä. Ja Nella -L, kyllä. Ja sitten tykkää videosta ja kaikki nämä perusut, kaikki tietää, niin muistakaa tehdä ne ja ei kai siinä sitten mitään muuta. Kiitos kaikille ja nähdään ensi videossa.